Itellään. On vähän syvempää kuin viimeksi. Aina mennä vaan ensin. Ei saa jäädä virtaan makaamaan. Melkein mua polveasta. Viimeksi ei ollut näin syvä. Ja kovempi virtaus kuin viimeksi. Näin. Virtaus tähän. Oli. Vettä oli paljon enemmän kuin viimeksi. No, tämä on paljon lämpöisempää kuin tuo Tolosjoen vesi, huomattavasti. Tämä on lämmin. No on, kun Tolosjoen vesi, se oli siis oikein jäät. Ihmettelin, että miten voi olla. Sitten lähdetään jatkamaan matkaa tuonne.